Moi, mä Antti ja tervetuloa uuden FS-esittelijäjakson pariin. Tänään meillä on esittelyssä Finnscooterin integroitu headset. Jep. Aloitetaan täältä ylhäältä. Tästä tulee tää hattu. Siis lukee Finnscooter ja siinä on Finnscooterin logo. Aika makee. Sitten tästä tulee kaksi tällaista headset-rinkulaa. Pienempi ja isompi. Tämä on tosi hyvä juttu, koska tämän avulla sä saat tämän sopimaan mihin vaan hettubeen. Tietenkin integroitun hettubeen. Eli tosiaan joissakin headseteissä on se ongelma, että kun sä asennat se hettubeen, niin tää ottaa kiinni siihen hettubeen tää hattu. Silloin käytät tätä isompaa rinkulaa. Esimerkiksi Bluntin dekeissä tarvitsee käyttää tätä. Yes. Sitten on ylälaakari. Pyörii tosi smoothisti. Tämmönen niin kuin integroitu, eli ne on täällä sisällä ne kuulat, pyörii tosi smoothisti. Sitten alalaakari, ihan samanlainen, pyörii tosi smoothisti. Ground race, tässä on valmiiksi halkio, eli tää on tosi helppo asentaa forkkiin, ei muuta kuin painaa vaan paikoilleen. Jee, yeah. Tää tulee tosi makeassa boksissa. Tämmönen vaakainen boksi, missä on Finnscooterin logo. Jee. Yeah. Tää headsetti maksaa 25€, eli ei mikään kovin kallis integroiduksi headsetiksi, mutta todella hyvälaatuinen. Yes, ja kuten aikaisemminkin, niin tää Finnscooterin integroitu headsetti löytyy Finnscooterin verkkokaupasta FS esittelee -osiosta. Linkki löytyy tuolta alhaalta. Käykää tsekkaa, hakikaa omanne. Avemos suosittelen.